Nyt on sitten vihdoin viimein mä vastaan niihin kysymyksiin, mitä te olette siellä Facebookissa laittanut. Ja mulla on koottu muutama kysymys tuohon, niitä on aika monia tullut. Ja yritän mahdollisimman moneen vastata tässä videolla. Ja toivon sitten, että kaikki, jotka on jotakin kysynyt, niin vaikka ihan kaikkiin kysymyksiin pysty vastaamaan, niin toivon, että tästä jäisi hyvää mieli jokaiselle. Minusta oli tosi mukavaa, että mä sain näin paljon kysymyksiä, joihin mä nyt sitten vastaan. Ensimmäinen kysymys on tuosta, mistä sinun laulun lahjasi on periytynyt ja olet saanut ensikipinän siihen? Mä oon laulanut niin kauan kuin mä muistan. Se oli päiväkodissa. Varmaan 5-ikäinen on ollut silloin, kun mä lauloin ensimmäistä kertaa, kun siellähän on niitä yhteislauluja lapsille opetetaan, niin se oli semmoinen, kun kapteeni katsoo horisonttiin, oli meri mustana. Ja minä halusin tietenkin laulaa sitä ja olla kapteeni aina. Niin se oli joskus tosiaan 5-6-vuotiaana, kun sitä laulua ekaa kertaa, tai on ensimmäiset muistot siitä, että on laulanut. Ja siitä se sitten on tullut tuo laulaminen. Se on tuntunut hirveän luonnolliselta laulaminen, koska se on niin kuin hengittämistä. Se ei ole ollut mulle semmoista, se laulaminen, että monella ihmisellä on vähän semmoinen, että kun on pakotettu laulamaan, niin mä en ole kokenut koskaan sitä semmoiseksi pakottamiseksi. Se on ollut ihan kiva ja se on tuntunut semmoista luonnolliselta. Tietenkin sitten kun laulutekniikka on parantunut, niin on tullut vaativammaksi itselleen aina sitä mukaan, mitä on teknisesti osannut enemmän, niin sitten on ruvennut ajattelemaan, että no mun pitäisi vielä paremmin osata ja muuta. Että siinä mielessä se on vähän semmoista niin kuin urheilussa ja missä tahansa muussa, että sitä ei ole ihan tyytyväinen, mutta joka tapauksessa se on tuntunut semmoiselta luonnolliselta. Ja siksi mä sanon, että mä kannustan kaikkia ihmisiä laulaa, kun mä uskon oikeasti, että jokainen ihminen voi oppia laulamaan nuotilleen. Siis ihan jokainen, ellei ole todella niin vakava kuulovamma tai jotakin semmoista fyysistä estettä. Mä uskon, että suurin osa ihmistä pystyy oppimaan laulamaan. Se on sitten eri asia, että minkälaista musiikkia laulaa ja muuta, mutta mä uskon, että jokainen ihminen pystyy oppimaan jollain lailla laulamaan. Ja mä uskon, että se on semmoinen luonnollinen tapa ilmaista itsensä laulaminen. Ja kannustan siihen kyllä ihan kaikkia ihmisiä. Sitten on tämmöinen kysymys, kun oliko lapsuutesi toiveammatti poliisi? No, ei se kyllä ollut. Mauno Koivisto, meidän presidentti, muistaakseni oli sanonut näin, että hänen toiveammatti oli autonkuljettaja. No, ei mulla varsinaisesti ollut mitään toiveammattia, mutta jos oikein muistan, halusin olla joko pappi tai sotilas. Ne oli sellaisia, en poliisi, vaan pappi tai sotilas. En tiedä, mistä se johtuu, mutta ne tuntuivat luonnollisilta jutuilta. Ja ehkä se pappi johtui siitä, että kun kuuntelin, kun pappi puhuu, niin se esiintyminen, se tuntui luonnolliselta. Ja kun niitä papin saarnoja kuuntelin, niin ne oli hyvin semmoisia luontavia. Ja sitten se, minkälainen mielikuva lapsella on sotilaista, niin siinä on jotain semmoista luonnollista ylväyttä ja sellaisia asioita, mitkä nyt tietenkin vetoaa nuoriin poikiin aika paljon, niin ne oli sellaisia ammatteja, mitä koskaan en ajatellut silloin ihan varhaisnuoruudesta, että mä haluaisin olla poliisi. Se tuli sitten paljon myöhemmin, kun mun piti valita ammattia joskus tuossa armeijan jälkeen. Ja se tuli sitten itse asiassa ammatin valinta psykologin kautta. Semmoinen, että se, kun oli kun hakin moneen paikkaan, niin sitten siellä oli mahdollisuus keskustella. Siitä on niin hirveän kauan aikaa 90-luvulla, niin oli tämmöinen, missä katsottiin, niin siinä oli sitten itse asiassa nämä sinun ominaisuudet, kun oli kaikennäköisiä, sai kirjoittaa, että mitkä asiat kiinnostaa ja missä on niin kuin suhteellisen hyvä ja johdonmukaisesti osasi jotakin, niin ammatinvalintapsykologi sitten suositteli, että sä ajatellut hakea poliisikouluun ja se oli sitten ihan semmoinen oikea osoite. Ja mä sitten hakin sinne ja pääsin.
Ja se tuntui todella hienolta. Siinä oli todella vaikea päästä. 1560 hakijaa oli ja 48 pääsi silloin 90-luvulla, kun mä hakkiin. 3% hakijoista. Ja olen todella ylpeä siitä. Olen ylpeä siitä, että pääsin ja olen ylpeä siitä, että olen saanut olla poliisi. Seuraava kysymys on sitten tämmöinen, että mikä on mottosi? Näitä on näitä tämmöisiä, kaikilla on joku oma motto ja pitää olla mahdollisimman omaperäinen. Helsingin Sanomissa on, muistaakseni on aina nämä, että mistä tunnetaan ja mikä on motto ja niin poispäin. Niin voisihan niitä vaikka mitään, mutta yksi on semmoinen mitä mä oon ajatellut ihan vilpittömästi, että ovi aukeaa molempiin suuntiin. Ja se ei tarkoita sitä, mitä ainoastaan, että niin kuin sanotaan, että tangoon tarvitaan 2 ja sitten on tämmöinen sanonta, että pitää olla yhteistyötä. Mä uskon, että ovi aukeaa molempiin suuntiin myös sillä tavalla, että kun nehän siinä on kuin saranat yhteen suuntaan, tietenkin jossakin teurastamossa ja jossakin lihakaupassa ovet, missä aukeaa molempiin suuntiin, niin joskus se pitäisi niin kuin vasten niitä saranoita aukaista se ovi. Että ihan siis semmoisella vakaalla tahdolla ja halulla, että minä haluan nyt näin tehdä ja niin poispäin. Että joskus pitää niin kuin oikeasti tehdä töitä sen eteen, että tulee ymmärretyksi ja että ymmärtää toista. Ja sen takia mun motto on, että ovi aukeaa molempiin suuntiin. Ja se todella tarkoittaa sitä minun mielestä myös, että kun sä teet jotain, niin sulla on lupa odottaa, että sä saat jotain vastakaikua siihen, mitä sä teet. Se on ihan luonnollista. Semmoinen, että jos mä toimin niin kuin oikein, omasta mielestähän sitä jokainen toimii oikein, mutta jos nyt otetaan sillä tavalla, että yleisesti hyväksytysti, niin on lupa odottaa sitten sitä, että siihen tulee vastakaikua, sellaista positiivista vastakaikua, niin ovi todella aukeaa molempiin suuntiin. Sille mä ajattelen.